No niin, rannassa ollaan. Pasi sieltä on lähetti viestiä, että 7 senttiä kristallinkirkasta jää. Kamat on siellä. Meikäläisellä on kato pelastusliiviä ja naskalia päällä. Turvallisuus ennen kaikkea. Ihan kirkas jää. Onko kaloja? Ei. Ootteko käynyt saaressa? Niin. Kyllä. Oikeesti. Joo, kato, kyllähän tässä nyt näkee, tuohon on 5 senttiä toi jääpallo. Täysin kristallinkirkas jää. Pasi! Mä käyn tuolla vähän matkaa tonne päin. Nää on kuule, Pasi, nyt semmosia kelejä, että näitä ei oo paljon. Joo. Ihan oikein. Joo, katsotaan mitä siinä oli. Joo, tässä menee keppi läpi. Niin menee. Mut on täällä makee luistella. Voi vitsi, on makee. Joo. Niin. Pikkusen jää rutisee, mutta ei se menoa haittaa. Vähän säikäytti. Siinä näkyy, kun jää vähän halennut. Rupes rutisee yhtäkkiä alla. Siinä on joku tommonen laikku. Yli mentiin ja kaarrettiin, mutta ei hajonnut. Tässä siinä on ohutta. Joo, menee läpi. Se on ihan halkeamilla. Noi on halkeamia aika luistimen jälkeen. Jos on ihan sulaa lunta, tai siis ei jäätynyt ollut. Ei. Kyllä se näköjään siitä useammalla lyönnillä menee. Mut on makee, kato kun pohja näkyy. Voi kerta kai. Aika hauskaa, eiks oo? Mitä? Siinä on sillä, että siellä on ihan selvästi niinku se menee sinne rajaan, että olisiko se jäätynyt ihan niinku myöhemmin, että se on ollut auki siitä. Niin, tuuli pitänyt auki ja sit se on jäätynyt.